Lapin maakuntamuseon pohjoiset keinot perusnäyttelyn ensimmäisessä salissa tutustutaan Rovaniemen historiaan. Salin takaosassa esitellään muinaista elämää. Siellä on muun muassa raudanvalmistusuunin rekonstruktio ja tämä uuni on löydetty Sierijärveltä. Uuni on ajoitettu noin 2000 vuoden taakse. Viehättävä Ylikylän pienoismalli yksityiskohtinen kertoo puolestaan keskiaikaisesta asutuksesta Rovaniemen seudulla. Rovaniemi on myös perinteikäs urheilukaupunki ja täällä on järjestetty jo pitkään erilaisia arvokisoja. Tästäkin löydät lisää tietoa näyttelystämme. Perusnäyttelystä löytyy jokaisesta salista myös kasvot ja tarinat -osio. Olemme seuranneet muutamien lappilaisten henkilöiden elämää jo 90-luvun alusta saakka. Onkin mielenkiintoista nähdä, mihin elämä on 3 vuosikymmenen aikana vienyt näitä ihmisiä. Seuraavaksi kuulemme lisää legendaarisista Rovaniemen markkinoista. Tutustumme myös Suomen viimeisimmän torivalokuva- ja Valto Pernun tarinaan ja vilkaisemme yhtä merkittävimmistä muinaislöydöistä, joka on tehty Rovaniemen alueella. Rovaniemellä on ollut markkinoita vuodesta 1881 ja pitkään nämä helmikuun talvimarkkinat olivat ne kaikista tärkeimmät. Sen lisäksi on ollut pääsiäis-, juhannus- ja syysmarkkinoita ja se markkinaperinne on sieltä alusta alkaen ollut lähes katkeamaton. Markkinoille tuli paitsi näitä kulkukauppiaita, niin ihan tavallisia alueen ihmisiä sekä kauempaa ihmisiä myymään paitsi niitä omia tuotteita, mitä he olivat valmistanut, niin sitten ostaa niitä tuotteita, mitä oli itse hankala tehdä. Esimerkiksi ihmiset tuli kauppaamaan turkiksia, riistaa, metsäkanalintuja ja sitten monesti he osti erilaisia metalliesineitä, työkaluja ja esimerkiksi kihlasormuksia. Kulkukauppiaat sitten, heillä oli monesti mukanaan tämmöinen sorttilooto, missä oli erilaisia tuotteita myytävänä, esimerkiksi ompelutarvikkeita ja muuta pientä hyödyllistä esinettä. Ja sitten markkinoiden ulkopuolella he monesti ruukasi kiertää talosta taloon ja myydä sitten näitä samoja tuotteita, sitten, mitä heillä oli mukana siinä sorttilootassa. Sitten itse kaupankäynnin lisäksi hirveän tärkeää oli tietenkin huvitukset, eli esimerkiksi erilaiset voimamiesnäytökset, kiertävät elokuvateatterit ja valokuvaajat oli tärkeitä. Eli monesti käytiin markkinoilla ja muissa tämmöisissä tapahtumissa ottamassa sitten ne tärkeät valokuvat itsestä. Valto Pernu syntyi Iissä 1909 ja hän rakensi ensimmäisen kameransa 14-vuotiaana. Ja siitä lähtien lähes kuolemansa asti hän otti muotokuvia ja valokuvia. Hän erikoistui erityisesti näiden muotokuvien ottamiseen. Hän sai omalla olemuksellaan ihmiset rentoutumaan näissä kuvissa. Ja näissä kuvissa ihmiset ovatkin huomattavan luontevina ja monet hänen kuvansa ovatkin erittäin onnistuneita. Se on huomionarvoista erityisesti siinä mielessä, että tuohon aikaan tekniikka oli vielä aika kehittymätöntä ja valotusajat olivat pitkät, eli monesti näissä vanhemmissa valokuvissa ihmiset ovat melko jäykkinä, mutta Valto Pernu onnistui tässäkin asiassa ja hän onkin poikkeuksellisen tunnettu näistä muotokuvistaan. Hän kuvasi ympäri Suomea, teki erilaisia kuvausreissuja pohjoiseen ja esimerkiksi Petsamoon, mutta varsinkin tuolta 50-luvulta lähtien hän oli erityisesti täällä Rovaniemen torilla, torivalokuvaajana, ja hän oli itse asiassa Suomen viimeinen torivalokuvaaja. Hän oli tällainen kuvausteltta täällä Rovaniemen torilla, ja hän on itse maalannut nämä taustakankaat näihin, missä monissa muotokuvissa näkyy ne maalaukset siellä taustalla, niin ne on hänen maalaamiaan. Ja valokuvien lisäksi hän teki erilaisia pieniä matkamuistoja, muun muassa tällaisia pieniä peikkoja, ja sen lisäksi hän maalasi, eli nämä taulut ovat hänen itsensä maalaamia. Valto Pernu oli pihi-ihminen ja häntä pidettiin itse asiassa köyhänä, mutta monille tulikin yllätyksenä, että hän oli itse asiassa miljonääri. Hän oli kerännyt huomattavan omaisuuden oman elämänsä aikana ja koska hän oli säästeliäs ihminen, niin hän oli säilyttänyt tämän huomattavan varallisuuden. Ja koska hän oli perheetön, hän halusi perustaa Valto Pernun säätiön ja tämä säätiö on itse asiassa toiminnassa yhä edelleen. Eli Valto Pernu halusi tämän säätiön kautta tukea nuoria taiteilijasukupolvia ja heidän työtään ja tätä kuvataidetta ja valokuvausta. Tässä on yksi Pohjois-Suomen muinaislöytöjen arvokkaimpia esineitä. Se on reliefisolki noin 500–600-luvulta. Se on pronssinen, mutta se on päältä kullattu ja se on ristitty Rovaniemi-soljeksi. Sen löysi aikoinaan vuonna 1946 koira täältä Rovaniemen lähettyviltä, kun se oli perheen pihapiirissä kaivelemassa. Ja perhe itse asiassa pitkän aikaa luuli, että tämä ei olisi mikään oikea muinaismuisto tai löytö, vaan se oli ihan koristeesineenä perheen takan reunalla. Ja vasta noin 30 vuotta myöhemmin tämä päätyi sitten museoon.
Tarkkaa tietoa siitä, miten tämä on päätynyt tänne Rovaniemen alueelle, ei ole. Arvellaan, että tämä on Ruotsista tai Norjasta, mutta se, että miten se on tänne päätynyt, niin siitä ei ole varmaa tietoa. Tämä alue tutkittiin myöhemmin, mutta lisätietoa tästä ei saatu. Se on ollut miehen viitan solkena, mitä oletettavammin, mutta se, että onko se tullut esimerkiksi sotilaan tai kauppiaan mukana, onko se hukkunut, onko se piilotettu vai miten se on sinne päätynyt, niin tästä ei ole tietoa.